Suomen suurimmaksi näyttelyksi paisunut Okra-maatalousnäyttely avasi 17 kerran porttinsa nelipäiväiseen näyttelyyn heinäkuun 2. päivänä. Maa- ja metsätalousministeri Petteri Orpo pääsi ministerikautensa ensimmäisenä töinään avaamaan näyttelyn. Tämähän on aivan huikea voimannäyte täällä paikallisilta oripääläisiltä järjestää Suomen suurin hienoin maaseutuelinkeinojen messutapahtuma, ja tämä antaa minulle tietenkin loistavan mahdollisuuden todella tavata tuottajia ja koko tämän meidän tärkeän elintarvikeketjun osallistujia. Mä tuosta viljantuotannon alueiden keskeltä, että se on maaseutuelämä on kyllä ensimmäiseltä 20 vuodelta oikein tuttua. Eli tulevaisuuden uskon luominen. Tuliterä-esiintymislava oli näyttelyn aikana käytössä ahkerasti. Yritysten järjestämät erilaiset tietovisat ja paneelit olivat päivittäin ohjelmassa. Lavan vakituinen käyttäjä oli mainio yhtye Hanuri ja Hattu, laulusolistinaan Esa Tiiri. Esan edelliseen näyttelyyn säveltämän ja sanoittaman näyttelyn nimikkokappaleen Okra Humpan reipas tempo kantautui välillä yleisöä viihdyttämään. 10 vuodet on jääneet, okra ori päässä aina kiinnostaa. Runsaan 20 hehtaarin näyttelyalue oli pakkautunut ääriään myöten näyttelyosastoilla. Varsinkin koneosastojen koko oli paisunut entisestään. Myös koneet olivat entistä suurempia, joka osaltaan selvittää tilan tarpeenkin kasvua. Tule maatalousnäyttelyn katsomaan, miten asiat on mallilla Suomenmaan. Täällä näyttelyalue on suunnaton, tuotevalikoima aivan verraton. Okra on maatalousnäyttely, parhain sen koki isäntä ja emäntä jo varhain, vaikka 10 vuodet on jääneet. Okra ori päässä aina kiinnostaa. Näytteille asettajien tarpeisiin hankittu juhlaseminaariteltta oli näyttelyn aikana monen tapahtuman ja juhlatilaisuuden käytössä. Teltan sijoittuminen näyttelyravintolana toimineen Okra-areenan välittömään tuntumaan paransi osaltaan kokonaisuuden toimivuutta. Kesän näyttelyn yhtenä teemana oli hevoset. Aidatun esiintymisareenan katsomo oli esitysten aikana ääriään myöten täynnä. Areenalla esittivät taitojaan niin ratsukkojen, valjakkoajojen kuin työhevoslajienkin taitavat ohjastajat. Mikä on vaikutelma? No ihan mukava. Lapset tykkää kovin. Hän just sanoi, että mä oon iloinen, kun päästiin tänne katsoa vähän traktoreita. Onko se lapsille ne eläimet vai mitkä ne on ollut kiinnostuksen kohteena? Mä luulen, että tytölle eläimet ja pojalle traktorit. Eläinosastoilla riitti näyttelyn aikana tohinaa. Erikoisesti nautakarjaosastoilla nuorten innokas hoidokkiensa hoivailu oli ihailtavaa. Harjaus, puhdistus ja parturilaitteet olivat ahkerassa käytössä. Välillä nuoret hoitajat lepäilivät ja jopa torkahtivat hoidokkinsa vierelle. Metsästysseuran osastolla oli elävän villisian lisäksi runsas kokoelma täytettyjä metsän eläimiä. Osastolla päivysti massiivinen karhu ja täytetty susi sekä lukuisa määrä pienempiä nisäkkäitä ja lintuja. Siellä riittikin vipinää. Varsinkin monet vanhemmat pääsivät lastensa tentittäväksi näyttelyä tutkittaessa. Kaunis ilma suosi jälleen näyttelypäiviä. Välillä tulikin tarvetta kurkun kostuttamiseen näyttelyyn tutustumisen ohessa. Aiheeseen liittyen näyttelyalueella patsasteli jykevärunkoinen hevosvaljakko olutvankkureiden veturina.
Valjakko vankkureineen saikin näyttelyvierailta ihailevia silmäyksiä. Ruokahuolto on tärkeä osa näyttelytapahtumaa. Näyttelyalueella olikin asia hoidettu hyvin. Okra-areenalla oli näyttelyn pääravintola, jonka palvelulinjastoilta valitun annoksen sai erittäin joustavasti. Ruoka oli hyvää, perunamuusia ja lihapullia. Maistu. Se on yleensä poikien lempiruokaa. Kyllä tytötkin voi syödä perunamuusia ja lihapullia. Lisäksi näyttelyalueella oli lukuisia pikaruokatyyppisiä ravintoloita, joissa myös voi tyydyttää pienen ja vähän isommankin nälän sekä tietysti janon. Sisäosastoilla riitti katseltavaa ja ihmeteltävää mielinmäärin. Osastoilla oli tarjolla monen kädentaitajan tuotteita ja asiantuntemusta kotiin viemisiksi. Sisätilat olivatkin täpösen täynnä näyttelyvieraista. Kaiken kukkuraksi varsinkin lapsiperheillä metrilaku ja jäätelöt olivat suosittuja kaupantekokohteita. Aikuisten lisäksi suuret koneet kiinnostivat varsinkin nuorempia näyttelyvieraita. Monella koneosastolla oli myös lapsille omia konekenttiä runsaine laitteineen. Varsinaista juhlaa kuitenkin oli, kun pääsi kokeilemaan oikean jättikokoisen koneen ohjaamon nappuloita. Erilaisia työnäytöksiä oli koneosastoilla paljon. Varsinkin metsäosastoilla puita sahattiin laudaksi ja valmiita saunapuita putoili monista klapikoneista. Isännällä apunaan on tietokonerenki. Muuten menis varmuudella kanan poikain henki. Vaan Okra sen kaiken sulle paljastaa. Miten maatilan voit valjastaa? Okra on maatalousnäyttely, parhain sen koki. Isäntä ja emäntä jo varhain, vaikka 10 vuodet on jääneet taa. Okra ori päässä aina kiinnostaa. Täällä on tosi paljon ollut yleisöä ja asiakkaita on riittänyt jatkuvasti, että jopa jonoa välillä tulee kassoille, että ollaan kyllä ihan tyytyväisiä tähän päivään. Koneita on saatu myytyä myös. On hyvä yhteishenki. Talkoissa emäntä, isäntä ja renki. Tätä kuntaa siis kilvalla kiittämään. Eikä Esiintymislavan edessä kisailtiin näyttelypäivinä puiden pilkkomisen SM-kisojen alkueriä. Pölkyt siinä saivat kyytiä, kun kilpailijoiden kirveet olivat vauhdissa. Vanhojen koneiden perinnepiha oli katsojien suosiossa. Vanhat traktorit ja puimurit ja muut koneet syynättiin tarkkaan. Monella vieraalla oli omakohtaisia muistoja koneiden käyttämisestä. Vielä kun vierelle osui vastaavia kokemuksia omaava kanssavieras, niin muisteluista ei tahtonut tulla loppua. Puolustusvoimien ja poliisin osastot olivat naapureina. Alueella riittikin vipinää. Monella vanhemmalla oli tilaisuus itsekin tutustua kunnolla osastojen tarjontaan, kun heidän jälkikasvunsa tutustui armeijan kalustoon ja poliisien kulkupeleihin. Sotilaskoti tarjoiluineen oli myös suosittu kohde. Meillähän on vieraana nyt Okran isäntä. Ainut ja oikea Okra-isäntä, eli Jukka Isotalo. Monennekko okrat nyt, Jukka, vedät? Nämä on tällä hetkellä 3. Vasta 3, ja nämä on alkanut jostain pienestä huutokaupasta joskus 80-luvulla. Joo,
80-luvun alussa pieni huutokauppatapahtuma, ilmainen tapahtuma. Laajuuslupi sai sitten 10% siitä myydystä huutosummasta. Tämä on mahtava näyttely. Pekka sanoi, että tämä on Suomen suurin, tämä on Skandinavian suurin maatalousnäyttely ja voi mennä suoraan sanoa, koska se on se näin. Meillä on kaikki aikojen parhaat eväät täällä tänä vuonna ollut. Ei koskaan näin hyviä tuotteita ollut kuin mitä meillä nyt on grillattu. Laidun kalkkunasta alkaen, biisonin kautta pihvilihaa ja luomukaritsaan. Ja meillä kolalla kaikki tulee tuosta 10-100 kilometrin säteeltä, eli lähiruokaa parhaimmillaan. Maatalousnäyttely parhain, sen koti-isäntä ja emäntä jo parhain, vaikka 10 vuodet jääneet taas. Okra oli päässä aina kiinnostaa, okra oli päässä aina kiinnostaa.